Sen aika on hän pestä muistaakin, siinä hän on ehdoton. Ja joka puuha varmasti loppuun saatetaan. Hän yksi laskee takulla ja kaiken näkee. Äiti aina tietää nyt kuinka toimitaan. Äiti Pahda, hän ansaan siis on ovelus turhaa. On kuin ei huomais lainkaan, jos joskus juksataan. Hän pikkusormen kiertää ympäri ja hieman haalataan. Sitten pestään kaikki, korvat, hampaat, suu. Kun harjataan ja puunataan, niin pikkuhiljaa totuus paljastuu. Puhtaina aivan on äiti ja pikkuru. Kun näkee vaivan, ilmakin raikastuu. Kyllä äiti aina tietää. Kyllä äiti aina tietää. Kyllä äiti aina tietää. Ja nyt, arvaappas mitä seuraavaksi.